Tässä jaksossa laitetaan jälleen yksi kasvutarina aluillensa. Mitenkä mä tein sen, mä näytän. Tervetuloa mukaan. No niin, nyt me ollaan täällä uudella lohkolla, mikä tuli tälle vuotta vielä viljelykseen mulle. Ja ennen kuin tähän päästään kunnolla viljelemään, niin tää vaatii pikkasen kunnostustöitä. Pistetään tohon nyt ensi hätää muutama sarkaoja tukkoon tuosta vielä. Ja me kun ollaan täällä kylmässä synkässä Pohjolassa, niin toi matkailu avartaa. Ja toki viime syksynä en sitten eksynyt Norjaa pitemmälle. Siellä yhdellä tilavierailulla rupesin kattelemaan, kun oli hirveä määrä sahanpurua ajettu pellolle, niin rupesin ihmettelemään sitä ja haastattelemaan sitten isäntää siellä, että mitä ihmettä, niin selvisi, että ne käyttää sahanpurua salaojitukseen soran sijasta. Ja sitten heräsi mielenkiinto, rupesin haastattelemaan lisää sitä asiaa siinä, niin Kivenkovaa väitti mulle, että toimii 10 vuotta hienosti. No ei mitään, mä tämän kokeilen kanssa. Sopii ainakin tälle lohkolle nyt pieneen testiin. Nyt niin kuin pieneen testiin sitä varten, kun ollaan yhden suon takana, niin tänne olisi nyt keväälläkin vähän huono ollut päästä tässä sitten niin kuin tuon sorakuorman kanssa, niin kokeillaan sitten sahanpurulla tätä hommaa, että kuinka tästä nyt sitten onnistuu. Mutta mä rupean nyt pisteleen, niin saadaan tämäkin projekti eteenpäin ja päästään sitten kylvöhommiin. Tosiaan, mulla on nyt menossa siemenen kunnostus tämän kevään kylvöillä. Tällä toimenpiteellä mä varmistun siitä, että mulla on hyvä elinvoimainen siemen sitten kylvettäessä. Ja kun mä käytän mun omaa siementä, mä tiedän missä se on kasvanut ja mitenkä se on kasvanut. Ja voin myös vaikuttaa omilla toimenpiteilläni siihen, mitenkä se kasvaa. Siitä on sitten tosi hyvä lähteä miettimään aina seuraavalle kasvukaudelle, mistä otetaan siemen, mitä lähdetään kunnostamaan. Yleensä kun käsitellään viljaa, tehdään kunnostusta, koitetaan saada ne isot jyvät talteen siitä. Mä toimin nyt tällä kertaa vähän päinvastoin kuin valtaryhmä, eli mä otan isoa jyvää nytten pois. Ja silläkin syyllä, että viime vuonna kasvanut vilja mulla pitää nyt vähän heikommin, luokkaa 88. Ja tähän kun tehdään vielä sitten ravinnepeittaus, niin voidaan olla varmoja, että ongelmia tulee olemaan juoksevuudessa. Välttämättä en saa semmoista itävää määrää neliölle, mitä haluaisin siemeniä peltoon. Nyt mä kokeilen sitä, että otetaan isoa jyvää pois, otetaan sinne mukaan enemmän pientä jyvää, tehdään siitä siemenet hyvin tasalaatuinen, niin mä luulen, että tällä konstilla pystytään saamaan sinne semmonen itävä määrä neliölle, kun mä haluankin. No niin, nyt on päästy siemenen peittaukseen siemenen kunnostustyössä. Vaikka nyt pääasiassa mulla onkin oma siemen käytössä, siitä huolimatta serttisiemen on vahvasti mukana kierrossa. Tällä hetkellä mulla on menossa pussillinen tsäkikauraa ja mahtavasta koristeesta päätellen tää pussi onkin tullut sitten meille palkintopussina Siementila Salolta viime vuoden kaurakilpailusta. Mutta serttisiemen tullut meille peittämättömänä, minkä takia mä kerron. Elikkä mä tykkään tehdä itse oman peittauksen, hivenpeittauksen siemenelle. Siitä syystä, että olen tehnyt omaa testiä omalla pellolla, olen omin silmin nähnyt sen, että juuriston kehitys ja juuristo on ollut täysin erilainen kuin verrokkikasvusta, niin siitä syystä haluan tehdä oman peittauksen sekä se, että sitten pystyn itse myös valitsemaan sen peittausaineen, mikä omaa silmääni ja omaa käyttööni eniten miellyttää. Ei tarvitse tyytyä täysin yleispäteviin aineisiin. Mä oon nyt valikoitunut tuohon Into Plussaan. Se tarjoaa mulle tosi pitkän tautisuojan. Oon pystynyt muuttamaan jo myös pikkasen omaa ruiskutusstrategiaanikin jonkin verran. Sekä tuo sopii sitten mulle myös sitten kaikille viljoille. Toinen asia, mihin olen nyt kiinnittänyt huomiota, on tuo peittauksen tasaisuus. Tällä hetkellä mulle on valikoitunut koneeksi nyt sitten tämmönen nestepeittäjälaite, millä pystyn vakioitteen tuon viljan ja nesteen määrän riippumatta nopeudesta tai nesteestä. Tää sopii mulle tosi hyvin siitä syystä, että tehdään erilaisia siemenmääriä eri siemenillä, eri lajikkeilla, HLP vaihtuu ja näin edelleen, niin ei tarvitse tehdä yhtään kalibrointeja. Elämä on makeaa, kun käytetään sinisiä pillereitä. Tosiaan päästy juurikkaan kylvölle ja juurikasta mulla on luokkaa semmonen 10% pinta-alasta menossa ja sitten on kumminkin sen verran vain pieni ala, että
juurikkaan homma tapahtuu mulla sitten urakoitsijan toimesta tuo juurikkaan kylväminen ja nostaminen, että ei ole mun määrillä järkeä käyttää tai hommata tuohon omia koneita, että mennään yhteistyöllä sitten. Ja tosiaan sopii ihan mukavasti kiertoon meillä siitäkin syystä, että saa pikkasen työkuormaa ja riskiä hallintaa. Ja eikä se nyt muutenkaan huono kasvi ole, että kyllä tuo painii ihan eri sarjassa kuin vilja kumminkin hehtaarituotoltansa. Tietysti riskejäkin aina on. Pellot pääasiassa muokataan lautasmuokkarilla. Tää kone on 17 vuotta vanha, tekee vielä oikein hyvän jäljen ja sopii myös tämän päivän menetelmiin ihan hienosti. Tällä hetkellä myös mun uusin traktori on 25 vuotta vanha, eli kohtuu iäkkäällä kalustolla ollaan tuottamassa ruokaa sekä yritetään vastata muuttuviin haasteisiin muuttuvassa maailmassa. Todennäköisesti seuraava uusi konehankinta, mikä joudutaan tekemään, on sitten uusi traktori. Pystytään uudella traktorilla sitten vastaamaan vielä paremmin muuttuviin haasteisiin, pystytään hyödyntämään sitä uusinta teknologiaa, jota voidaan myös sit soveltaa omaan käytäntöön ja ergonomiaa voidaan pikkasen parantaa. Mikä se kone sitten tulee olemaan meillä, sitä on tässä aika paljon pohdittu ja sehän selviää ainoastaan testaamalla. Viime syksynä mulla oli testauksessa John Deere, nyt mulla on Fentti. Ja pakkohan tää on päästä pellolle testaamaan. Ei se oikein riitä, että ajetaan metri tai kaksi liikkeen pihalla eteen ja taakse. Ja siitäkin syystä, että tämän hintaluokan laitteet, niin se on pakko saada sitten oikeaan työhön testaukseen, että tällekin taisi lähtöhinnat olla vähän varusteesta riippuen ja näin edespäin, niin jopa 400 000 euroa, niin kun ajatellaan sitä hehtaarin tuottua viljasta, niin puhutaan vain muutamista sadoista euroista, niin siinä kohtaa on pakko sitten olla oikeat koneet ja tehtynä oikeat päätökset jollakin hyvillä perusteella, kun ruvetaan sitä konekauppaa sitten vääntämään. Joo, äestystraktori alkoi osoittaa tuossa mieltänsä, rupesi puhaltelemaan höyriä pihalle pakosarjan ja kannen välistä ja se nyt keskeytti hommat sitten taas tähän kiireeseen. Ja vähän nyt käsi hiotaan pinnat suurin piirtein suoraksi ja kyllä tuo Jyrisinkin meillä hallissa olisi, mutta ei kerkiä tähän väliin nyt sitä alkaa pistää pakosarjaa siihen kiinni ja sillä oikaisee, mutta jos tällä selvitään taas tämä kevät, niin ollaan tyytyväisiä. No niin, nyt on päästy sitten kauran kylvölle tähän kotopellolle ja lohko kun meillä on mitä on eli maalajit vaihtelee lohkonkin sisällä aika reilusti, niin joudun sitten sopeutumaan näihin tähän tilanteeseen, niin mä muuttelen aika reilusti siemeneen ja lannoitteen määrää sekä sitten muutan myös kylvösyvyyttä. Muutan tos jonkin verran, niin saadaan sitten tasalaatuinen kasvusto lohkolle, että näin joudutaan menettelemään. Tällä hetkellä nyt menee tonne yläosaan Kivennäismaalle semmoset 700 itävää siementä ja sitten kun tullaan tänne alaosaan, mikä on vanhaa järveä, niin tänne menee vaan joku semmoset luokkaa 550 itävää, jos nuo kaikki säädöt pitää tuossa nyt paikkaansa. Nyt ollaankin muuten kylvämässä kauran kestävän viljelysopimuksen mukaista kaurapeltoa. Olen siis mukana tämmöisessä ohjelmassa ja sopimuksessa sopimustuottajana. Tää viljellään nytten ostajan antamien kriteerien perusteella ja mukaisesti. Tavoitteena tuottaa laadukas sato, parantaa maan kasvukuntoa ja tutkitaan vähän hiilijalanjälkeä ja omaa tekemistä ja niin edelleen. Tästä maksetaan nimellinen 10 euron suuruinen sopimuspalkkio. Totta kai se edellyttää silloin vähän myös erilaisia toimenpiteitä. Koittanut vähän tässä nyt laskeskella, että riittääkö tuo nyt kumminkaan sitten kattamaan tästä aiheutuneita kaikkia kuluja vai ei. Pikkasen jouduttu tekemään jo muutoksia, kun määrätyt kriteerit oli suhteutettu maatilan koko yhteispinta-alaan. Sitten on myös kriteerinä käyttää uusiutuvaa polttoainetta, kohdennettua, tarkennettua kasvinsuojelua
tästä päästään varmasti haastamaan sitten pikkasen pasvin asiantuntijoitakin, ja sitten oli myös kerääjäkasvustoa ja kasvipeitteisyyden säilyttämistä oli kriteereinä. Ihan mielenkiintoinen ohjelma olla mukana tuossa kestävän kaudanviljelyn ohjelmassa. Et kyllä se laittaa miettimään, miten voisi vielä omaa toimintaa parantaa, vai voiko sitä enää parantaa. Joo, semmoiset 20 hehtaaria vielä olisi omia kylvämättä. Ennusteen mukaan rupeaa sataa huomisen jälkeen. Kylvinkone on keskellä tietä. Traktori on tässä. Mitä tapahtui? Tuulettajan siipi murtu poikki. Lävitteen jäähdyttäjästä. Ruvetaan varmaan korjailemaan sitten pikkutuntein. Soitin äistys kuljettajalle. Mikä tilanne? Pikkasen kukkapellot vielä ja saneerauskasvimaat kesken. Ei mitään, ne jää kesken ja traktori tähän ja pannaan kylvinkoneeseen kiinni ja ruvetaan kylvämään. Pikkasen piti jyrätäkin. Todennäköisesti osa lohkosta jää sitten jyräämättä. Ei mahda mitään. Siemenet on saatu vakoon ja näyttäisi ne itävänkin. Kiitos kun katsoit tämän jakson. Ensi jaksossa päästään varmaankin haastamaan pikkasen pasvin porukkaa, että mitä oikein tehdään näiden oraiden kanssa. Ja muista ottaa pasvin ja Follow Farmerin somekanavat haltuun. Moro!